Kolme, kaksi, yksi. Anna pannaa. Ei kun pala. Voi piip! Ciao, meikäläinen tosiaan etsiä. Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä ajattelen puhua asiasta, josta mä en oikeastaan kuvitellut puhumaan, koska tää jakaa lievästi mielipiteitä ihmisten keskuudessa. Mutta siis, milloin uutta konetta? Ja siis vastaus siihen on, että en usko ainakaan, että lähipäivinä. Koska mulla on tää mopo, kuten varmaan tiedätte, että mulla on semmonenkin kiva projektijuttu. Ja siihenhän tunnetisti menee rahaa. Kun te tiedätte, niin autoonkin menee rahaa, koska siinäkin on bensaa. Bye bitch. Ja sitäkin pitää huoltaa välillä. Mopoja nyt välillä vähän enemmän, mutta joo. Okei, se ei näköjään päässyt siitä yli. Vittu, elämä suoritettu. Mutta siis tosiaan, niin mä en tiedä milloin mä hankin sen koneen, koska mä joudun nyt käyttää tyylin kaikki mun rahat tohon mopoon ja sen bensoihin ja muuhun. Mä saan kuitenkin ripalilta rahaa, mutta mä en usko, että ne pari hunttia nyt siihen riittää. Eikä mulla olisi nytkään varaa. Mulla on alle huntti tälläkin hetkellä. Jos joku ei tiedä, mitä mä tarkoitan huntilla, niin sata asia. Mutta joo. Mä en tiedä kauheasti viikkorahaa tai muuta vastaavaa. Ja näin, mä tienasin ihan hyvin YouTubesta silloin. Eli niinku jotain muutaman kympin muutamassa kuukaudessa. Mä en nyt ala mitään tarkkoja määriä latelemaan, koska nehän ei ole ihmisten asioita ja minun asioitani. Ei kukaan normaali työssä käyvä ihminen rupea puhumaan töissä raha-asioista. Mutta siis mä en luokittele YouTubea edelleenkään työnä, vaikka mä saisinkin siitä rahaa. Tällä hetkellä tosiaan mä en saa YouTubesta rahaa, mutta siis katsotaan mihin tääkin johtaa. Mutta siis jos mä saisin, niin se olisi paljon helpompi hankkia se mopo ja se kone. Mutta mä en taas tiedä, niin onko se vörtti, koska sekin jakaa tosi paljon mielipiteitä, että niin kuin, saako YouTube periaatteessa enää niin kuin, pitää työnä tai harrastuksena, jos sä teet siitä rahaa, koska hirveän moni ottaa siitä herneet nenää, että meet töihin ja muuta vastaavaa. Mä en päässyt kesätöihin, anteeksi, ei oo mun vika. Valitettavasti en päässyt, toisin mennytkin. Joo, ilmoittaudun muutamaan paikkaan. Käytetään tämän tekemään suojaa tässä. No niin, käyttää tää Slowness Pearl. Nyt mä haluan mun norminopeuden takaisin. Kauan tässä kestää. Good fight. Good fight. Joo. Joo, GF sulle. Joo. No mutta tosiaan, me nähdään toisen matsin parissa ja puhutaan tästä vähän lisää tästä kiinnostavasta aiheesta. Ciao ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä tosiaan pelailen vähän Skyworldsia. Pelaillaan tosiaan... Miks mä aloitin tän niinku periaatteessa niinku uuden videon? What? Tää on tosiaan toinen matsi. Ja äskeisessä matsissa me puhuttiin vähän siitä, että kuinka paljon mielipiteitä YouTubettaminen työssä niinku jakaa. Ja mä ymmärrän kuitenkin kaikki tällaiset niinku, että... Ihmiset jotkut jopa on kateellisia siitä, että joilla menee oikeasti YouTubessa hyvin. Ja niin kuin, nyt mä puhun ihan yleiseltä kannalta. Että tää ei oo mikään mun... Mä osaan tehdä YouTube-videoita, mä saan siitä ehkä vittu 5 euroa 5 vuodessa. Mutta siis liketkää ja tälleen, koska mä nyt satun tekemään tällaisen videon. Koska kovin moni muu YouTubetta ei tällaisia tee. Siis kaikki tylin tekee, että... Jotain tähän liittyen kuitenkin. No mutta, ihan sama. Jatketaan. You suck. You suck. You suck. You suck. I hate you. Minulla on täysi oikeus siihen, että minä vihaan sinua. Halleluja. Halleluja. Yes. Haistakaa. Piip. Iso kasa piipiä.
Niin ku piip. Hästä vain sensuuri äänet teet semmoseen pöpöpö. Musta tulee oikeesti joku video editor. Mut jos te haluatte enemmän subeja YouTubessa, niin älkää olko omia itsenä. Vaan huutakaa aivan jäätävästi ja editoikaa aivan saatanan paskasti. Se toimii. Kokeiltuun. Ei todellakaan toimi. Jos et saa commission. Komikothan tienaa hyvin. Eikö niin? Rupeat vain lukemaan vitsikirjoja T6VS, joka luulee, että pissa on hauska sana. Vaikka se onkin aivan saatanan hauska sana. Mä en tiedä, kuinka moni niin kun oikeasti 14-15-vuotiaista jätkistä kautta muijista oikeasti nauraa tällaisille vitseille, mutta mä nauran jostain syystä tällaisille hyvin awkwardeille pissakakkavitseille. Ja hyvin paljonkin. Pelottoman paljon. Bye, bitch! Missä tää viimeinen on? Mä näin sut aikaisemmin. Mä näin sut aikaisemmin! Mä löysin sen näin. Mä lausin sut! Mä tulen luomaan sua! Minä ei rakasta sinua! Minä ei homo olla, homo sinä olla vittu paskahaista. Niin olisi just puoli traumaa kuolaan, niin ei siinä. Jos tykkää. GG! Kiitos kun katsoitte tämän toisenkin matsin, jos tykkäsitte tykätkää. Ja joo, liket on kyllä aivan mahtavia.